No, hyvää päivää Juujuu liiton maisteluhetki Tasting Tenerife. Toni, mitäs me tänään maisteltais? No meillähän on tässä erinäisiä laatutuotteita, joista lähdetään rakentamaan tämmöistä sukulaista Tenerife-kokemusta. Aloitamme totta kai vanhalla ystävällä. Absolute. Not. Joo, tastingissa niin ei ylimittoja. Joo. Jonka jälkeen milläs lähdetään kokeilemaan tätä iltapäivän matineaa? Rakentaa tuolta Elon Muskin toisesta kodista. Mars, joo, ei huono. Ja siitä me saamme hieman niin maitoa kuin suklaata kuin vähän proteiineja sitten siitä ja semmoisella pienellä pähkinäisellä vivahteella. Nää on aina välillä hankalia nämä avaukset, mutta tastingien tarkoitushan on, että korkki avataan ja vähän nuuskutellaan välissä ja Joo. no ja sieltä. Ja Joo. pienet marssia. No, pikku mars. Koostumus näyttää aika hyvältä ja